kimppuussa Billy Hajonsin. Hajons riistää ja käynnistää hyökkäyksen. Sieltä repeää oikeaan kaista ja tullaan välittömästi vasta hyökkäykseen. Murtaudutaan lahtelaisalueelle ja haetaanko jalkavammaksi. Ja sieltä haetaan jo vetopaikkaa ja sieltä lähtee kierteinen veto. Mutta se kaartaa väärään suuntaan ja painuu siitä sitten sivurajasta leveäksi. Tilanteessa kuitenkin pallo. No siinä ensin ounasteltiin jo, että se päätyy Marko Paidoille. Tuomaristo on kuitenkin sitä mieltä, että Mikko Hauhian sivurajan heitolla peliä jatketaan. Ja Hauhia lähes on tarkkana maalin suulla. On sinne jähmettynyt jalan sijoilleen ja katselee, että mihinkä se vapari sieltä lähtee. Ohittaako se muurin, tuleeko se suoraan, haetaanko sitä syöttöä, mihinkä pallo kimpoaa ja näin. Ja sitten lähtee kuninkaan nosto ja siellä on se sai nousemassa ja Stenia palloon. Ei Amna yllä kuitenkaan Akselu tarkkana tuossa tilanteessa. Tuosta vierestä Hostikkaa ei onnistu. Näin tulee jälleen SJK. Keskeltä löytyy Cenelli ja hän nostaa pallon lahtelaispuolustuksen sekaan ja sieltä käännetään takatolpi Levanna! Ja avopaikasta kukku pallo taivaisiin. Hyvä nosto sinne siellä Cenellillä maaliaukolle. Pallo päätyy. Ja Anatole Abang pääsee tuohon palloon. Tässä vielä aivan pääturajalta mies kääntää. Mutta hyvästä puskupaikasta. Siinä sitten Richie Norman on joutunut jo ainakin Espanjan alkeitteen tälle kaudelle opiskelemaan. Kehonkieli ei taida joka tilanteessa enää riittää. Hostikka tuohon palloon. Ja nyt hakee FC Lahden hyvää tekopaikkaa. Kaverin päädyssä ja Hostikka. Ja sitten Helmke ohi pallosta. Shala ja nostaa pallon uudelleen päin puolustajia. Siinä oli kyllä Helmkellä erinomainen tekopaikka, mutta mies sutaisee ohi pallosta. Pallo menee siinä lahtelaisessa keskentäpelaajan haarojen välistä. Ja taimella vaikeuksia tuossa tilanteessa. Helmke ja hakee sieltä Stenio. Ja nyt tulee FC Lahti. Stenio kääntää jalkaa vapaaksi ja vetää! Mutta nostaa pallon yli maalin. Ulospäin maalista kuningas ja kiertäinen kohden maali. Ja sinne komeasti tullaan, mutta Akselu pääsee tuon pallon poimimaan. Hyvä lahtelaiskulma, joka nostetaan takayläkulmaa kohden ja sitten vasta hyökkäys. Ja näin tullaan lentämällä lahtelaispäätyä kohden ja sinne menee Cenelli! Ai ai, kun mies zoomailee takaviistoon, mistä pallo tulee ja hassaa erinomaisen tilanteen. Siinä kyllä nopea hyökkäys. Tässä näin, miten mies katselee väärään suuntaan, kun pallo tulee jalkoon. Ja pallo ja Salahan se sieltä hyökkäyksen kärkenä. Sitten tilanteeseen Stenio. Ja mihinkä se tilanne päätyy valeeseen. Kurottaa ja kurottaa palloon. Ja saman tien rikotaan siinä sitten Stenio. Rikkoo valeesia tuossa tilanteessa. Ja näin myös lahtelaiselle pelaajalle varoitus. Mihinkään jälleen Abangin kautta tullaan. Abanga ja näin Cenelli antaa palvelun laittaa Tahvanainen. Tahvanainen teki tätä just ensimmäiselläkin jaksolla. Ja nyt haastaa siellä tällä kertaa Drillon Shalaa. Tahvanainen jälleen pallossa. Ja vierellä Cenelli vimputteluksi menee. Näin pelataan Laaksonen kautta Laaksolalla. Varoitus hänen kääntönsä luukulla ja siellä ollaan paatsotako paikassa. Mutta miten se pallo ajautuu kulmaksi tuonkin tilanteen jälkeen. Billy Hajons tässä kuvissa. Peukku pystyy joukkuekavereille, mutta harmittaa Hajons. Katsokaa tätä, murtautuu sinne ja siellä viime hetkellä Hassan se sai. Kuulussa haastattelussa kuulitte, mies sanoi, että maaleja on tarkoitus tehdä tällä kaudella paljon. Nyt kova tilanne ja Helmke siinä yhdessä Valesin kanssa ja kaksikko iskee päät yhteen ja sitten näytetään, että apuja kentälle tarvitaan. Nälkäisesti molemmat menevät tuohon pääpalloon, mutta niin kovaa, että molemmat kumauttavat päät yhteen ja sen jälkeen pidetään sitten kalloja. Kallot kumisevat ja molemmat pelaat tilanteessa loukkaantuvat. Inhottavia tilanteita nämä tällaiset, edes koko oma joukkue ja sitten ne valitettavasti paarit, niin kuin näette tässä vielä uudelleen. Steniolle jälleen tulee tilanteeseen Sampere ja sitten Laaksonen ja kärkkäri pallo vain Mboumaa, kun sieltä haetaan ja Mboumaa pallo kurottaa Abanga ja häntä haetaan Vasjuuttin. Kuningas auttaa puolustaa Klingalle, pallo päätyy Laaksonen ja tyhjää tila on ja saumaan olisi vaikka mahdollisuus syöttää Tahvanainen sinne kirmaa Tahvanainen vastaan Hertsiin Tahvanainen ja näin tullaan ja vetopaikalle mennään kun lähtee kuti ja Cenelli. Oliko jo toinen Hassi tähän iltaan? Erfan Cenelli nousee hyvään tekopaikkaan. Tahvanainen tarjoilee Cenelli ja kuti nousee ohi lahtelaismaalin. Näin löytyy Mboma ja hänen kimppuunsa kuningas. Ja Mboma heittelee roskat sivuun, haastaa siitä Hassan Sesain. Ja Mboma katsokaa miehen rynnistystä ja takatolvulta löytyy Mikko Hauhia.
ja Tseneli katselee hetken aikaa Lahden stadionin kirkkaita valoja sekä täysin sinistä lahtelaistaivasta. Mies ei hoksaa rynniä takatolpalle tuohon tilanteeseen pallon perään. 8 SJK-kulma ja jälkipuunsa Abanga, joka on tehnyt paljon töitä. Ja ehkä se pikkaisen sitten miehen askeltamissa näkyy nyt Stenio tuohon palloon. Stenio! Ja loistavainen! Stenio kauden kolmas! Akselund yli mies pallon nostaa! Ei aika tää siinä Akselund! Näppärä rintapotku kierteinen nosto tippuva lehti! Sinne SJK on maaliin ja sinne se sujahtaa FC Lahti. Johtaa todella komealla Brassikärjen maalilla. 1-0 kolmas osuma tälle Brassivahvistukselle, joka tuntuu viihtyvän otteluun. Se jää nähtäväksi. Viimeinen minuutti melkein jo kellossa ja täällä